So here we are at Petrax Studios. Today is the last day of the drum recording, and from now on we will go to another location to finish the stuff with guitars, basses, keyboards and vocals. So yeah, Jaska is still inside, and he has to do a couple of more cover songs, and then that's it. Jaska's job is done and he's off to do some vacationing. Pitäisikö siinä olla vielä hei just niin. Voisiko se jostain joku tommonen Crash Boom Bang vai? Ei voi olla Crash, koska sit siinä on Crash ja toi kärtsi ja sit siinä on... Mutta tarviiko siinä välttämättä tulla Crashia siinä introssa, kun se on silleen skorpissa? Mut siinä alussa voi olla. Pitäisikö siinä muuten mennä jo basarit niiden vidakotamien taustalla? Hyvä. Joo. Otetaan oikeesti siitä sävellajista, että Kekkonen pystyy laulaa sen. Ihan alhaalta. Kaikki periaatteet tulis ihan mehuissa. Se on Roope Salvan laulaa. Mä veikkaan, että se olisi varmaan ainoa positiivinen palaute. Eiks niin, se alku pitäis olla Crashia, jossa on niinku... Eiks niin? Joo. Jos tän vetäis ihan tälleen ja sit vetäis soolon päälle. Just niin. Joo, koska tossa tulee tavallaan yksi kierto säkeistä. Niin. Siinä voi vetää soolo. Sit laittaa tohon seuraavaan säkeistöön vasta niinku tyky. Mä mietin, että siitä olisi saanut kasvatettua tohon toiseen kertsiin niin, kun mennään, niin sit olisi... silloin huonoa. Mut millainen menisi se... Säkeistöön sellaista runkkausta on valmiiksi. Mun mielestä siinä säkeistössä, ei kun kertsissä pitäis sit tapahtua. Munkin mielestä kyllä ne tuplat vois olla joka kertsissä. Okei. Et otetaan vaan se, että se eka viidakon ykäkohta on niinku tossa. Ja sit siinä tokas siinä on vaan ne tuplat taustalla. Okei, se kestää. Se olisi mun mielestä siistiä, että se viidakon ykän jälkeen se filli siihen kertsiin olisi mahdollisimman yksinkertainen, just niin kuin sä vedit niin kuin ihan vaan virvariit taka. Et ei mitään sellaista sextolin ryöppyä siihen väliin. Niin, pitääkö tota kokeilla soittaa vai menet sä tuolla muistilapulla? Mä menen tuolla muistilapulla. Tehdään siitä Jet-Set-Topia siitä ihan uudesta biisistä koveri. Roope laulaa. No nyt se on todellakin. I got to get paid. Siinä on joku tommonen komppi. Ja sit siinä... Mitä siinä säkeistä? Siinä on sitten jotain suorempaa. Kyllä nyt se säkeistä jotain keksi. No siinä voisi olla teketettiin jotain. Sitten se vaan jatkuisi tälleen. Jos se olisi vähän hitaampi. Kyllä säkeistä voi mennä tolleen ihan suoraan. Mitä on vedetty siinä on bassolla, niin voi tuplaa kaikkea voiko siinä noin ti? Ei, siis ei, mutta kun siellä on se melodia menee sen ti. No siinä voi olla jossain puolessa välissä niinku tiedätkö? Se on varsin voitettavaa kyllä, kun päänuppi on suljettu pois käytöstä, niin ei pysty tietämään ollenkaan. Mä oon ihan samaa mieltä Torson kanssa siitä, että tuohon pitää tehdä ihan vitusti kyllä sit niitä Holy Diver-tyylisiä, että siitä saa sellaisen. Kyllä sit tulee ihan paskaa, jos se rummulla soittaa vaan tossa samassa puolella niinku alusta loppuun. Ei, no ei. Kuunnellaan se vielä kerran. Mä tarkoitan just sitä, että se olisi mun mielestä makeampi, että vetäis sen sit niinku heavy metalliksi, eikä sillai perus diskopolentoa, vaan hakkais rummuilla, kun se on ihan vitun tylsän kuulosti. Mun puolestani huomenna vedetään kaikki mitä vedetään ja painotaan helvettiin. Tai sit jos tulee se pianovirittäjä nyt meitä varten, niin kai ne pitää soittaa ne flygelitkin huomenna, mutta sekään nyt ei pitäisi olla mikään maailman iso. Niin, eikö se nyt ole ihan sama, koska koppi on kännissä salmassa, niin en mä nyt usko, että sillä on mitään väliä, että eikö huomenna vai tänään. Huomenna siinä samassa sitten hoitaa sitten. Siis rummuillähän tulee erittäin simppeli joka tapauksessa. Niin on. Älä muuten siirrä. Noin rummut ei oo vielä kaikki purkissa.
ulkoasian ministeriöstä tullut kirja. Mitä? Siis kenelle? Sulle. Aleksi Laiva. Missä niin lukee? Tässä. So here's the guitars I use in the studio as well as live. It's a C2, another C2, E2, one is in the shop. This one is pretty new old road-worn Fender, just for the clean parts and some other bullshit to play around with. And this one is pretty new in the family. I probably played 2 songs ever live with this one. We might see a lot of that in the future. Other guys say it's too gay, but I don't think so. It's pretty cool. Here's the basic rig we use. Alex uses pretty much this one on these sessions so far. It's got a good sound, and this is our bass rig. See Sunsamp and Ampeg. And here we go to my rig. I use the Engel preamp, and over here I use the VHT old power amp. That goes all the way through the walls to the our reactor, where's all the cabinets sealed up and mic'd up and read and fired. This is Alex's guitar shelf case. All these, and here's Mikko's guitar, old Telecaster. This is also, by the way, ESP, but this is a custom-made ESP strap. And this is all custom shop and cool stuff. Siinä on se sama. Joo. Se on varmaan niin hyvä, kun se pystyy vetämään. Niin, nyt tossa kuulostaa meikäinen piste. Tää on hyvä. Muutenhan toi oli kyllä aika hyvä. Joo, mut keksit. Tai siis no varmaan nyt ehkä niinku jotkut säkeistä ja nyt Octave-juttua voi vähän katsella. Joo, siinä on se rytmikikkailu, niin se lähtee niinku hyvin häiriintyneesti. Tavallaan niinku sitä voi vielä vähän järkeillä siinä, mutta No, semmoista on niinku makea juttu silleen, että se niinku silleen niinku se mistä ainakin poistuu se, se juttu siinä. Niin. Joo, on siinä niinku tarina ikään kuin. On pari lipsahdusta. No mitä? Siellä samassa osastossa. Ja sulla oli varmaan niin se kuikkaraita vielä tekemättä. Joo. Kuikka. Eikö sulla pitänyt tehdä jotain kuikkia tonne sinne niin kliinikitaroitten päälle? Joo, mä haluaisin vaan kuulla sitten, että mitä siellä on. Niin joo, niin mä kannattaa tehdä. Niin, että Mikä on natsibreak-kitara, mutta se, että se olisi vaan niinku dempattu se viimeinen on niinku... Et ei oo niinku... So we chose to do a loudness song. There was a contest in the Burn magazine, and so people got a chance to vote what they want to hear from us. So we got loudness.
it's all right with me because I'm a huge Loudness fan myself. Like when I was a teenager, I really dig Loudness. They always had their own unique sound, or the old school Japanese sound, very rare and very unique. And of course, Akira Takasaki's been my all-time guitar favorite. You can tell something about the shape of this guitar. You come to see the show. We are gonna rock and roll and we gonna do our best. Ja hei Karvikko, niin että tehdään vaan yksi hyvä hei ja sit yksi hyvä sijoin vielä, sä voit... C.O.D! C.O.D! Hei! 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 To touch! To feel! I'm safe! I'm fine! This is the nuclear reactor I was talking about. Was built it ourselves, and there's a bass cabinet and a guitar cabinet, and it's mic'd and muffed, so we'll get a pretty clean and cool sound. Yes. It's time for a workout. Hi guys, we're at the studio. Alexi will keep on laying down some tracks. I did a couple of songs today, Roope did in the morning as well, and yeah, now it's Alexi's turn again. So little by little, eventually it's gonna be done in some weeks. Thanks. Compass. That's called an automobile. What
mulle kulaus siitä oluesta, kun se näyttää senkin. Meinasit. Se on kyllä hyvän näköinen kieltämättä. No, onko se MotoGP, niin... Siinä bassossa on kyllä ihan törkeä hyvä soundi. Se on hyvä soundi, mutta kyllä se sieltä niinku puskee läpi joka tapauksessa. Mutta se on vähän haistavaa, että se syö niitä briffejä kumminkin. Mä onko sitten silleen, että mä laitan siihen vähän ekstra kompuraa. Niin No siis, vaikka niinku tossa riffissä, niin se ei haittaa, mutta siinä säkeistössä muun muassa, niin... Ahaa. Siinä on niin vitusti sitä nyplemistäkin. Ja koska niinku konseptina toi vitun makeeta, että kun meidänkin orkesterilla on kerrankin hyvä bassosoundi, että se myös niinku vähän kuuluu. Mutta se ei sitä mun mielestä niinku tossa nyt liikaa oo. Siis silleen, että siinä on vaan se, että se kuuluu. Niinpä. Siinä alussa vaan kun se laittaa yksin, niin se vähän niinku korostuu se. Niin jos sulla on joku atakimpi ääni seassa. No kenties nyt toi kuulosti taas aika paskalle toi stringisoundi. Tuolla on Malletse Bells. 18 on Bells. Joo, siinä on ihan makea soundi kyllä, mutta vähän tällainen alapäävetoinen, niin vähän kirkastaa sitä, niin eiköhän siinä. Mikä kirkastaa se, että se tulisi niinku... Niin sellainen alapäävoittoinen toi soundi, että dunnataan vaan noihin säkeistöihin toi perus downfall soundi, niin siitä saa paremmin selvää. Okei. Koska se on ihan helppo homma. Joo. Mites sä pärjäsit siellä paskatin takaluukulla? Aivan saatana hyviä oikeesti. En olisi niinku ikinä usko. Se lähtee se säkeistö, niin mun mielestä siinä pitää nostaa no niissä yksiskohdissa nostaa sitä vitu clean-kitaraa. Tästä eteenpäin. Joo. Mutta on kyllä aikamoista tulkintaa koko kappale. Mä laitoin tänne ihan oma toimesti vähän korkeammat. Oho. Oliks tarpeeksi? Joo. Mut hei! Se on kyllä hyvä. Kun se on vielä niinku breikin aikana. Tästä MotoGP, siinä ei kai ollut enää mitään. Eiku niin se puitiin läpi on, niin mitä vittu. Niin. Seuraavaksi olisi niinku pettymys. In Your Facein työnimi oli just joku Toka Uusin tai jotain. Niin, se oli muistaakseni Pertti. Joo, Pertti on kans sillä vielä. Mikä vittu oli Purkka? Purkkapapa on joku slovari. Niin on. Alex Band from Heaven, eiku tuo Are You Dead Yetistä vai? Tuo paska, onko tässä sitten kyselemään kuule? Niin. Kaikki näyttää olevan niin helvetin hyvin. Tuossa oot kyllä. Sulla kun sä kävit alkossa niin kuin sä kerroit käymässä ja niin, aivan. hyvin sessiot tästä käyntiin ja hukkasen luurin. Niin, puhelinkin meni hukkaan ja meneekin. Niin. Joo, tää on vähän tämmönen päivä, mutta päivä. Niin sen verran tästä paikasta tosiaan, että siis tässähän tehtiin köörihuutoa aika monen coveria ja mä kerran kesken köörihuutoa en sammuin seisautin tähän seinään vasten. En tiedä miten on mahdollista, mutta näin on. Legendaarista. Sympaattisen kuuloset noin tuplapaharit jotenkin. Ja sitten varmaan, että tää pitää sitten niinku blurrata. Mehän on näillä sanottu ollenkaan. Elikkä vittu vetää ESP Stratocasteri kyllä. Kunnon dingo. Hauskaa miten noin vitun simppeli yksi ainoa etupotku tekee tosta jotenkin ihan vitun mageen tosta jutusta. Käytäis mä laittaa sen kertsiin ja sitten vaan sen niinku siihen Steve Stevens siihen säkeistöön sitten joku eri... Niin se jotkut Billy Idol jutut, mutta niin. Pannaan niin. Elikkä... Ja ei vedetä tohon vikalle iskuun mitään. Viidakon ykän jälkeen kertsi. Minä vitos tässä on tullut ihan hulluna jäljessä pari iskua. Aika outoa. Mulla oli joku biisi, missä mä vedin jäljessä. Se on paljon vittumaisemmat kuulosta peleissä. Niinhän se on. Kuulostaa retardilta, mutta kilaus on sitä silleen, että... Niin jotain yritystä. Toinen mukoma melkein samanlaista, elikkä... Joo. Ja paitsi se vika voisi olla niinku D-duuri.
Joo. Ja sitten... just tolleen sitten... Joo. Ruuhkatukka ja Jyväskylän Suura ajot samaan rahaan. Samaan rahaan, niin mikä voisi olla hienompaa rock-musiikissa? Ari Vatanen, Ruuhkatukka Kyllä. ja Avot. Tää on toinen soundi. Just tätä niinku, krönkkää tätä vittu vähän silleen härskisti ulkoa. Okei, just. Tällainen. No niin. Nyt alkaa hakee, joo. Tää on vittu niinku Harry City. Ja siis itse asiassa sunhan pitäis niinku vetää jotain soloa ennen kuin mä rupeen vetää se Journeytä. Aha, okei. Siis jotain fiilistelyä, niin. Se itse käsittääkseni vedät kuitenkin. No siis kun Carmelo oli sitä mieltä, että sinne pitää vetää jotain blueslickia ja siis minä itse sitten päätin vetää Journeytä, niin... Okei. Niitä resta ei siis niinku pari jotain vaan jotain vitun bändiä. Hello my friends, motherfuckers. The Chill on Bottom here at the studio wrapping up the album, working on the last cover. We're having a lot of fun and finally we get to have some ciders and beers and shit. And? Yes. Working on keyboard for the last cover songs. We've already started mixing. Shit sounds really fucking good. Really looking forward to get this shit released and... It sounds heavy as fuck, man. I mean, that's what I think anyway. So yeah. I mean, I'm really fucking psyched about it. So hopefully we'll get it out soon and you'll like it too. Yeah, you better. Yeah. And that's about it. Cheers. Cheers. Party on, Wayne.